Oliko sulla, Mikael Gabriel, minkäännäköistä plan B:tä missään vaiheessa, että jos ei noin musa ja räppijutut olisi tuottaneetkaan tulosta, niin missä sä olisit tällä hetkellä, mitä luulet? Kuollut tai vankilassa, veikkaisin. Susta olisi tullut rikollinen. No, en mä oikein näe, että mitä mä olisin muuta niin kuin duunannut. Et se oli aika pitkälti niin kuin se vauhti menossa just nimenomaan siihen maailmaan. Ja sitten varmaan jotenkin isän niin kuin esimerkki myös niin kuin oli varmaan aika iso niin kuin siinä, että se oli jotenkin myrkyllistä jotenkin se aika Mut siis, missä jamassa sä olit silloin, kun rupesi noin musahommat toimimaan? No siis niin syvällä, kun mä vaan pystyn. Siis mut oli just huostaa otettu. Mä en tiennyt yhtään, että mitä niin kuin tästä tulee. Mulle vaan sanottiin, että mä joudun olemaan siellä 18-vuotiaaseen asti. Ja se tuntui silloin, että elämä loppuu. Ja sit mä aloin yhtäkkiä out of nowhere niin kuin kirjoittaa mun tunteet paperille. Ja sit mulla oli kavereita, jotka oli jo niinku räppäs semmosessa malmilaisessa tota noin räppiryhmässä Queensane MSY, ja ne pyys mua studiolle sit, kun mä näytin niille niin mun vihkoa, että mä olin kirjoittanut Kajaanista tämmösiä tai Hyrysalmella tämmösiä riimejä, niin sit mä ajattelin nauhoittaa nää studiolle, ja sit mä kävin nauhoittamaan ne studiolle ja sain se ensimmäisen biisin sieltä niin, ja sitten kävinköhän mä tarjoustalosta varastaa manka ja patterit, ja sitten mä pistin se CD sinne mankkaan ja meni hietsuun ja soitin vaan kaikille niinkin sitä biisiä. Ja sanoin, että tässä on Suomen seuraava kovin räppäri. Loppu on historiaa. Ja loppu on nimenomaan historiaa. Mutta jos sä mietit tätä sun elämää tähän saakka, tossa varmaan osa on tullut jo esiin, mutta sieltä kolme semmoista sun elämän tärkeää hetkeä, mitkä on siirtäneet sit taas ehkä tai kääntäneet suuntaa ja muokannut sua. Sitten, uralla vai niin kuin ihmisenä? No sä voit valita. Se voi olla sekä että sun elämän kolme tärkeintä käännekohtaa. Mitä tulee mieleen? No varmaan huostaanotto on yksi. Se on niin kuin semmoinen, mikä niin kuin aloitti musiikin ja niin kuin jollain tavalla tsekkasin ekaa kertaa itteeni peilistä tavallaan silloin. Toinen juttu on varmaan jotenkin mä olin sanonut isän kuolema, mutta sanoisin sukulaisten kuolema jollain tavalla, tai niin kuin läheisten ihmisten kuolemat on ollut niin kuin semmoinen, mikä on jollain tavalla inspiroinut myös nauttia niin kuin jokaisesta hetkestä, eikä pitää niin kuin tavallaan mitään niin kuin jollain tavalla itsestäänselvyytenä. Ja sitten kyllä mä sanon niin kuin joku... Onko niitä lähtöjä ollut, ennen kuin menet siihen kolmanteen, niin onko niitä läheisten lähtöjä ollut paljon? No siis kyllä mulla on kaikki kuollut paitsi mutsi. Et se on niinku, ja ne on kaikki aina lähtenyt silleen, että kun on ollut joku itsellään joku iso tapahtuma tavallaan, että faija, isä kuoli siellä vain elämää, kun mä olin siellä. Okay. Ja se kuoli niinku siinä aikana. Ja miten sä pystyit sen handlaamaan sitten sen tilanteen siellä loppuun? No ei, siis eihän se niinku... En mä edes niinku muista, että mitä niinku fiiliksiä siinä käy läpi. Se oli vaan niinku silleen, systeri siitä mulle ilmoitti ja se oli niin härrätilanne, kun se oli ollut yli kaksi viikkoa ollut yli niinku jo tiedossa tai jotain ennen kuin mä niinku siitä sain tietää tai ja sit. Ei siis se, ne on aina noin kuolemat, varsinkin joku niinku isä, jota ei ole niin kuin sille ihan hirveästi niin kuin tuntenut koko elämänsä ajan ja sitten niin kuin vasta alkanut niin kuin jollain tavalla lämpeä se suhde sitten niin kuin aikuisempana tavallaan, niin sitten se tuntuu vaan jotenkin silleen, että aika loppuu kesken, että olisi pitänyt ehkä niin kuin tehdä jotain muuvea niin kuin paljon aikaisemmin. Missä välissä te ehditte olemaan sitten ennen hänen kuolemaansa? No siis kyllä me ehdittiin niin kuin muutamia kertoja näkee ja juteltiinkin paljon enemmän kuin ennen. Ja siis joskus, kun mä olin 15 tai 16, niin se pääsi linnasta silloin about. Ja siitä lähtien niin me niin kuin rakennettiin suhdettamme eteenpäin, mutta se loppui kyllä sitten vähän liian aikaisin. Radio Suomi.